Tiedätkö, mikä on rasvaista laihalle sääntö öljyvärimaalauksessa? Rasvaista laihalle sääntö tarkoittaa, että jokaisen uuden maalikerroksen tulee olla öljypitoisempi kuin sen alla oleva kerros. Näin varmistetaan, että maalaus kuivuu oikein eikä halkeile ajan myötä. Katsotaan, mitä se tarkoittaa käytännössä. Laiha kerros maalauksen pohjalle tehdään ohennetulla öljyvärillä. Seuraavat kerrokset tehdään ohentamattomalla värillä ja sitä seuraaviin lisätään öljyä värin joukkoon. Näin pinta kuivuu johdonmukaisesti. Jokainen uusi kerros on siis öljyisempi kuin alla oleva. Näin ylemmät kerrokset pysyvät joustavina eivätkä halkeile. Alemmat ohennetut kerrokset kuivuvat nopeammin melko kovaksi. Öljyisyys taas hidastaa kuivumista, mikä antaa enemmän aikaa työstää sävyjä. Öljyinen pinta on myös kiiloltaan korkeampi ja pinnaltaan elävämpi. Näin toteutat kerrosmaalauksen käytännössä. Käytä alusmaalaukseen ohennettua öljyväriä. Ohenna öljyväriä ohentamiseen tarkoitetulla maalausnesteellä tai tärpätillä. Vesiliukoisia öljyvärejä voit ohentaa myös vedellä. Seuraaviin kerroksiin lisää maalausnestettä, jossa on öljyä mukana, tai käytä ohentamatonta öljyväriä. Viimeistelykerroksiin käytä öljyisempää seosta. Sekoita viimeistelykerroksen öljyväriin pellavaöljyä tai valmista öljypitoista mediumia. Käytä valmiita maalausnesteitä, jos et halua sekoittaa itse. On tärkeää huomioida, että liian runsas öljy voi aiheuttaa värin kellastumista. Tärkeintä öljyvärimaalauksessa on kuitenkin rentous ja kiireettömyys. Ja muista, ei ole yhtä ainoaa oikeaa tapaa maalata. Kokeilemalla löytää itselleen parhaiten sopivat tavat ja tekniikat.